Hallo Menschen. Minä olen kasvattanut taimia. Olenko muuten kertonut sinulle niistä liikoista? Voidaanko me käydä takaisin? No eihän ne kestäneet pakkasta. Minä vaihdoin ne narsisseihin. Olisi mukava saada ruusuja puutarhaa. Riitta sanoi, että hän antaisi meille perunan mukuloitakin. Niin. Riitta sanoi, että hän antaisi meille perunan mukuloita. Riitta sanoi, että hän voisi tulla kitkemään kanssa, jos hoitaisimme hänen poikaansa. Entä herneet? Hei. Ja ruusut olisivat hyviä. Ole hiljaa jo. Mä en lähde.